Karjalan Sanomien toimituksen sydämellinen ja kodikas ilmapiiri sekä Sergei ja Vyacheslav Saveljevien mestaruus vetivät lehden jouluklubin ensimmäiseen tapaamiseen aikuisia ja lapsia. Veljekset luovat ainutlaatuisia käsin tehtyjä monikerroksisia kortteja, jotka katsoja voi koota ja purkaa itse kuin palapelin. Tällä kertaa he houkuttelivat klubilaisia rentoutumaan joulukortti askartelun parissa. Minusta näyttää, että tämä on yksinkertainen menetelmä ja klubilaiset perehtyvät siihen nopeasti. Ei kannata pelätä, vaan täytyy ryhtyä tekemään ja kokeilemaan. Päätimme yhdistää samassa kortissa uuden vuoden ja joulun aiheet. Kuusi ja tähti symboloivat niin joulua kuin uutta vuotta, ja näin ollen kortti sopii sekä luterilaiselle ja ortodokseille että ateisteille. Tilaisuuteen saapui noin parikymmentä lehden lukijaa. Askartelukurssi sujui vilkkaasti, joulukorttien tekemisestä innostuivat niin aikuiset kuin lapset ja nuoret. Ja hyvässä seurassa puuhastelu on vieläpä kaksin verroin hauskempaa. Kortin osat syntyivät käden käänteessä. Tarvittaessa Sergei ja Vyacheslav antoivat asianmukaisia neuvoja niistä kaipaaville. Sen lisäksi kurssi antoi klubilaisille paljon uusia ideoita, ohjeita ja vinkkejä itse tehtyjen joulukorttien tekemiseen. Tietysti joulukuusi on ehkä tavallisin kaikista. Sitten ehkä jotkut eläimet, porot, sitten tontut ja joulupallot, joulukukat ja joulutähti. Olen kiinnostunut askartelusta ja teen aika paljon töitä kotona, niin on aika kiva saada tietää uusia tekniikoja. Minä toivon, että ei ole sepoista kortteja lähtöä pois Chömin, mutta Miletan Miša Kodiš pidät vielä ei kertoit tehtäisiä, Miša se vielä parempaa stegiä. Kaikom selgit, ei ole sellaista skepna aistehtä muka niitä poista kortteja. Kaikki on selvä, mutta emme ole niin taitavia kuin esimerkiksi nämä kauniit nuoret taiteilijat, mutta me olemme yrittämässä. Ja koko on täällä kuin päätekijä. Oletteko te päätekijä tai poikanne? No ensin ajateltiin, että molemmat olemme päätekijöitä, mutta nyt näytä siltä, että hän on päätekijä ja minä olen apulainen. Joulukortti askartelukurssi avasi lehden jouluklubin tapahtumakalenterin, joka sisältää erilaisia teematapahtumia ja jotka päättyvät pikkujouluun. 4. päivänä joulukuuta Karjalan Sanomat järjestää jouluruoan mestariluoka Karjalskaja Gornitsa ravintolassa keittiön mestari Tarmola Senjoksen opastuksella. Silloin laitamme piparkakkuja ja joulutortteja. Seuraava tapaaminen on 17. joulukuuta. Karjalan Sanomien ystävät Suomen Petroskoen edustustosta kertoivat meille jouluperinteistä. Myös tapaamisen ohjelmassa on joululauluja, leikkiä ja erilaisia tehtäviä. Jouluteema huipentuu jouluklubin viimeisessä tapaamisessa 20. joulukuuta, jolloin vietetään pikkujoulua yhdessä sortavalalaisten vieraiden kanssa. Viime vuonna petroskoilaiset lukijat ovat viettäneet pikkujoulua juuri Sortavalassa. Nyt ystävillä Sortavalasta järjestetään matkan Petroskoihin, jonka reitti kulkee karjalaisten kylien kautta. Viljärvellä he tutustuvat karjalan kielen kotiin ja Kinnermäellä kylän historian ja nykyisten karjalaisten arkeen. Sitten ryhmä lähtee Petroskoihin ja Petroskoissa heitä odotetaan kanteleyhtiön talossa. Ja sitten he lähtivät suomalainen Petroskoi kiertoailulle ja toimituksen, jossa petroskalaisten kanssa sortavalalaiset juhlivat pikkujoulua. Sellaiset tapaamiset ja tilaisuudet aina kiinnostavat niin lehden lukijoita kuin tavallisia kaupunkilaisia. Ja joulukortti askartelutoimituksessa onnistui todella hyvin. Rinno Ruge, Vladimir Slavov, Aleksandr Glusko, viestit Karjala Petroskoista.